Haluan antaa palautetta. Tämä haarniska saattaa tehdä minusta vähemmän lähestyttävän. No sitä tässä haetaankin. Sairaan siisti. En voi olla sairas. Olen robotti. Se on vaan sanonta. Viedon siirto valmis. Analysoidaan levyn tietoja. En käsitä, mitä apua karatesta on terveydenhuollossa. Sä voit suojella sillä mun terveyttä. Lyö tähän! Asia! Vasaraisku! Sivupotku! Sivallus! Takapotku! Nallekarkki! Se taisteluliike ei ole tietokannassani. Ei, se ei ole taistelujuttu, vaan jotain, mitä voi tehdä silloin, kun on innostunut tai iloinen. Balalalala. Hei, nyt sä tajusit. Lisään Luufemman huolenpitomatriisiini. Hyvä. Napataan se jätkä. Tuu vaan!